tuo oli kättely nyt. Joo, se on niin hyvä. Ja niin. Onko sulla MH miten tuttu ennestään? Joo, mä oon MH-toimittaja. No niin, hyvä. Eka kertaa tässä koiran hinnalla. No niin, sä voit sit neuvoa mua, jos mä annan sulle huonoja ohjeita. Kuka sulla on tässä mukana? Tää on Max. Max? Voi sanoa myös Max. Maxi. Maxi. Niin, jos me laitetaan Maxia vähän sen. Hyvä, katsotaan. No niin, ei. Eli kokeillaan saadaanko me tehtyä käsittely sitten. Siitä hänet tuohon etupuolelle syöttää väkisin. Kokeile, jos sä käyt kävelemässä tuosta hetken ja sitten tuut kävellen takaisin. Niin, Maxi, mennään tähän. Tuut vaan sinne reikään. Mitäs täällä tehdään nyt? Yritänkö mä vielä? Kokeile kävellä sen luokkaan, että se väistää. Joo. Hyvä, uskotaan. Kokeillaan, jos me leikit vaikka sitten. Mä annan sulle tämmösen leikkiesineen. Otat ton taluttimen irti ja koiraa pannan alta kiinni. Päästät koiran, vedät 2 kertaa maata pitkin, heität mulle. Aina kun mä heitän sulle, niin heität vaan takaisin. Eli vedät 2 kertaa maata pitkin ja heität mulle. Ja päästä koira. Hyvä. Ota se esine ja tehdään toisen kerran tää sama. Ei tarvitse ottaa kiinni, pyydä se siinä. Maxi, tuli tänne. Maxi, hei. Hyvä, siitä vaan. No, hyvä. Se oli huono. Ei mitään. No niin, hyvä. Se oli siinä. Nyt sä voit ottaa koiraa pannan alta. Otetaan lähtöä tähän leikkimään mun kanssa. Joo. Maxi. Maxi. Hei. Maxi, hei. Onko tästä hyvä? Joo, hyvä. Sitten kun mä sanon päästä koira, niin päästä irti. Päästä koira. Hyvä, kiitos. No niin, nyt sä voit askel irti. No niin, hyvä. Nyt sitä koiraa käydään katsomassa. Täällä on sulle tää hyvä. Tehdään tää sama.
Askel irti. Askel irti. Leikkimään, koira, leikkimään! Leikkimään, leikkimään! Juu, juu! Leikkimään, koira! Leikkimään! Juu, juu! Leikkimään, koira! Leikkimään! Maks ajattelee, että on tämä outo paikka. Onpa Tämä on mitä tätä. kummallisimpia ihmisiä. Joo.
puoleen väliin kohti haalaria. Menee ihan haalarin eteen. Älä koske haalariin. Nyt voit kyykistyä ja kutsua koiraa. Maksi! Maksi! Kutsu vaan. Maksi, Maksi, tule! Katso haalaria. Maksi, tule, Maksi, Maksi, tule katso, tule! Maksi! Katoppa mikä kiva täällä! Maksi, tule vaan, tule! Nyt on 60 sekkaa. Nyt voit kääntyä katsomaan koiraa. Maksi! Kutsu Missä edelleen. olet siellä? Tule, tule! Voit vaikka rapsutella maata siinä, jos Maksi, kato! Kato, mikä täällä, Maksi! Tule katsomaan, tule! Tule katsomaan, Maksi! Maksi! Maksi, tule! sä voit vaikka mennä toiselle puolelle sitä haalaria siihen sivuun ja rapsutella maata. Tule hyvä poika! Tule vaan! Katohan tää! Tule vaan, kato! Ihan voit tulla katsomaan. Hassu juttu. Tule, kato! Katoa tää! Maksi, tule tänne, tule! Tule vaan! Tule vaan tänne, niin koiran luokse lasketaan haalari. Ja... Käytte vähän kääntymässä. Käydään tuolla vähän kävellä. Maksi on sama. Hienoa. Joo, joo. Tule Maksi katsomaan, tule. Tule katsomaan. Rapsuttele sitä maata. Tätä, kato. Voitais Tule. saada se. Kato vaan. Joo, hieno poika. Olipa tosi taitava. Kyllä sä oli. Kehu ja sylitä vähän häntä. Olipa jännä. rauhallisesti. Joo, no niin. Hyvä, Maksi. Olitpa pätevä. Tosi rohkea oli. Hyvä, hyvä. Joo. Tulkaa vaan tänne. Käsi alas. Hyvä, ja nyt toisen kerran saa laittaa. No niin. Kertaus on opin. Sitten mennään taas vähän matkaa tuonne. Menee puoleen väliin kohti laitetta. Menee ihan laitteen eteen. Kyykisty ja kutsu koiraa. Maksi! Kutsu kuuluvasti, se Maksi, on Maksi aika täällä! kaukana. Maksi! Maksi! Hyvä, kutsu vaan. Maksi, tule katsomaan, tule! Maksi! Maksi, Maksi! Tule katsomaan, tule! Maksi! Nyt on 60 Maksi! sekkaa. Missä Maksi, poika? Maksi, tule katsomaan, tule! Maksi! Kannattaa, että lähtee hakemaan. Joo, mennään vähän niin tätä katsoa, mihin hän meni. Missä kohdassa ne liikaa?
Varmaan mehän se eniten oli tuossa, missä ne taas ne puuttuuta voimalle niin. Minä en ole elämässäni nähnyt liito-oravia, vaikka Puijon metän vieressä koko lapsi. Se voi vaihtaa kuvata, jos se haluaa. Joo. Eli kävelet itse sitä viivaa pitkin kääntymässä tuolla tolpalla. Tuttu viivaa sitten takaisin. Ja pitkällä hinnalla. Hyvä. Ja sitten vielä toinen kerta sama juttu. Maxi, tule tänne. Mites ammutaanko hänelle? Joo. Joo. No niin, hyvä. Mene puoleen väliin kohti oikeapuolesta. Mene ihan oikean aaveen eteen, sinne etupuolelle, ihan lähelle. Keskustele aaveen kanssa, kutsu koiraa. Koirat, Maxi, tulehan tule. Tulehan katsomaan. Hienosti, tule vaan katsomaan. Tule katsomaan. Joo, aave. Nyt sä voit ottaa sieltä aavelta hupu pois sieltä takaa eteen. Aave voi ohjeistaa myös. Maxi tulee. Maxi, tule katsomaan. Aave voi tarjota kontaktia. Kutsu koiraa, kutsu koiraa. Maxi, tule. Älä kumarru. Maxi, tule katsomaan. Menkää Seuraavalle. Toinen aave, ottakaa sieltä huppu pois ja Terve kumartua. Tule Maxi kattoo, tule. Tule kattoo, tule. Tule katsomaan Maxi, tule. Tule Maxi. Tule. Maxi, tule. Tule katsomaan, tule. Tule vaan katsomaan, tule. Tule katsomaan, tule. Maxi. Maxi, tule vaan. Tule vaan. Riisutaan aave. joo. Eli ota koira, mennään vähän tänne päin ja Täällä sun.
ottaa aavepuvut. Ne tosi varovasti laskee siihen maahan. Hitaasti siihen vaan. Astukaa pois niistä asuista sinne keskelle. Jutelkaa toisilleen sille, olkaa ihan normaalia, keskustelkaa siinä keskellä. Kävi vähän ottamassa etäisyyttä. Oli tosi. No, kummallisemmaksi menneenä. Tehän voitte kävellä semmosen pienen leikin koko joukko vai? Ja sitten mennään tänne seuraavan kohteen. Kaksi kertaa maata pitkin ja hei. Tämä on sillä omalla lelulla. Eikä. Vähän tänne päin. Jatka vaan. Jatka vaan leikki. Hyvä, jatka vaan leikki. Oikein ilos. Nyt saat puhua. Joo. Hyvä. Oppa päte. Eli toi kytkikoi. No niin, sellaisia oli. Ja se vähän innostui omasta lelusta. Hyvä. Sitten kävelemässä. Ja tuossa reunalla tuu takaisin, pysähdyt tähän ja pidät sieltä hiinapäästä. Niin. Vähän jo heti. Noi siihen jää. Hyvä, se oli siinä. No niin, tuliko yllätyksiä? No yllättävän vaikea sille oli toi räminä. Et kun kuitenkin kaupungissa kaikenlaisia ääniä on, niin se tuli yllättäen nyt täällä metässä sitten. Emme tässä kuullut tämmöisiä ääniä. Ei olla. niin, se varmaan oli, että se oli vähän eri. Mutta kyllä mä ton tiesin, ettei se niinku ihmisistä, vieraista ihmisistä en välitä. Joo. Että niinku, mut on iloinen, että se pääsi läpi kuitenkin niinku tälleen niinku maaliin asti, ettei tarvinnut keskeyttää. Joo, Että. joo, ihan niin kuin sanoit, niin se ei kauheasti vieraista ihmisistä välitä, tai se ei välitä niistä ollenkaan. Mielestäni niin kuin tosi niin kuin typerää yrittääkään. Että jos joku yrittää ottaa kontaktia, niin se mieluummin on silleen, että lähden pois tästä. Joo. Mutta sinun kanssahan se menee sitten, te menette yhdessä silleen. Joo. Että sinun tuella hommat hoituu ja läpi. Joo. No jos me lähdetään katsoa tätä, kun me lähdettiin tätä rataa tässä liikkeelle, niin tosiaan niin se ei ollut halukas lähtemään meidän testiohjaajan kanssa, eikä ollut halukas, että sitä kosketaan. Joo. Mutta se kuitenkin niin kuin sietää niitä tilanteita sinun kaverina. Ja nuo leikkimiset, niin se ei selvästikään ainakaan vieraan kanssa, niin sitä ei kiinnostanut yhtään leikkiä. Et kyllä sen alussa niin
seurasi sitä teidän kopittelua ja kävi haistamassa sitä lelua. Mutta tässä lopussa sitten enää niin se ei välittänyt niistä ollenkaan. Ja omakaan lelu ei sitten oikein ollut Niin, enää. Että se pikkusen, oli sen verran joo. painetta pytyssä, Joo. että sitten ei enää huvittanut leikkiä ollenkaan. No tuo viehe, niin siinä kyllä se näki ne, mutta se ei sitten lähtenyt sinne menemään. Ja tuossa sitten kun oli tuo aktiivisuus, eli jossa passiivisena vaan olette, niin siinähän se ensin oli varsin levoton. Se söi siellä heiniä mun takana ja se piehtaroi. Ja sitten loppujen lopuksi se alkoi vähän piipata, vaikka sitten jo vähän niin kuin rauhoittukin, mutta 4 se meni, että pikkusen se oli semmoista levotonta sen homma. Sitten oli toi etäleikkiä ja setähän se katteli, että no sielläpä se hyppelee ja välillä katteli muuallekin siinä ihan jonkun verran, mutta sitten ei ollut niin kiinnostunut, että olisi lähtenyt sinne. Niin kuin nyt se ei ollut halukas menemään ihmisten luon, niin eipä se mennyt sinne. No sitten oli haalari ja sekä haalari että räminä, niin se teki semmoisen väistön, että se kattoi koko ajan sitä, mutta väisti. Ja haalarillahan se ei lähtenyt sitten sen väistön jälkeen pitemmälle, mutta räminällä sitten lähti vähän pitemmälle, että otanpa tästä vähän välimatkaa tähän hommeliin. No, molemmissa sitten niin se tarvitti sinun avun, että te kävitte ne katsomassa ja nuo ohitukset meni sillä lailla, että se kyllä muisti, että tässä oli ikävä tilanne. Eli se väisti niin kuin niillä teidän ohituksilla. Ainakin sinne, kun menitte niin kuin sinne päin, missä se oli se räminä tai haalari, mutta se väisti jonkun verran myös niin kuin takas tullessa, ei niin paljon. Mutta se selvästi muisti, että tässä oli jotakin ikävää. Kannattaa vähän väistää. Yeah. Niin se on kuule viisas teko, jos jotakin hassua sattuu. No sitten tuossa aaveella, niin se oli paljon siinä sinun eessä tai sivulla, vähän se sitten jo meni sinne taaksepäin ja sen haukku oli siinä enemmän semmoista, että mua jännittää taas. Että missään niin kuin semmoista aggressiivisuutta me ei nähty, että enemmän semmoista, että nyt minua jännittää tämä asia. Että nyt ei ole ihan kiva ja sehän ei halunnut sitten mennä niitä katsomaan. Se ajatteli, että ja sitten vielä jos joku tarjoaa niin kuin kontaktia, niin se on niin kuin ihan... Se on liikaa, joo. Niin, ei nyt ainakaan, että tämä on väkisinkin jotakin epäilyttävää, jos joku niin kuin alkaa tarjota kontaktia. Mutta nythän se niin kuin tulee tähän mun viereenkin ihan näin. Kun me, niin kuin sä et kiinnitä mitään huomioon siihen, niin silloin kelpaa. Saa vaan olla tässä, ettei tarvitse tehdä sen kummempaa. Joo, ja sitten tässä loppuleikissä se ei tosiaan enää kiinnostunut siitä teidän leikistä ja ampumisesta se ei enää palautunut, että 4 se meni, että ei mennyt pelkoon, mutta se ei palautunut. Ei se lähtenyt pois tästä tilanteesta, mutta ei se niin kuin palautunutkaan siitä, että se oli sillä, että tämä oli vähän ikävä. Yes. Mutta teidän osalta tämä oli nyt sitten ainutkertainen ja Maksilla ei ole enää tuloa, että se oli nyt tässä. Se oli tässä. Hienoa, Onneksi Maksi. olkoon, Kiitos. Maksi.